Tietysti oli tiukat ajat ja rahaa ei voinut sit on varastossa, niin se oli yksi ajuri ja todettiin, että lähdetään tekemään asiakastilauksella ja me saatiin todella hyvää palautetta siitä. Ne asiakkaat oli todella onnellisia ja tyytyväisiä, kun ne pääsi näkemään sen tuotteen syntymän siellä tehtaalla ja tehtiin niin kuin hyvin ainutlaatuinen kokemus siitä asiakasvierailusta. Sitten sitä laajennettiin maailmalle ja sitten rupesi tulemaan maailmalta vieraita. Ja asiakkaan kanssa Quebecissä sovittiin, että minä päivänä ja minä kelloaikana hän on Suolahdessa, niin traktori oli linjalla. Ja ruvettiin tuomaan värejä ja sitten joku asiakas halusikin kahden värisen, toinen puoli oli valkoinen ja toinen oli sininen. Ja naapurit luuli, että on ostanut kaksi traktoria. Ja sitten oli tämmöisiä palautepalavereita, joissa me kerättiin aina kerran vuodessa asiakkailta. Tämmöisessä tilaisuudessa, jos oli 50 asiakasta paikalla, niin feedbackia siitä, että mitä ne koki tuotteista. Ja sitten nostettiin sieltä asiakaspalautteista niitä ideoita sinne asiakastilausjärjestelmään. Ja eli kyllähän sitten myöskin, jos katsoo sitä tuotekehityksen, niin kuin, mistä se kaikki tieto tuli, niin tietysti rautainen ammattilainen porukka siellä, jotka tiesivät, mitä tekevät, mutta kyllä sinne syötteitä tuli sitten tuolta maailmalta ja joka reissulla, kun oltiin maassa, niin käytiin asiakkaita tapaamassa, että tekilafarmaleita Meksikossa, että miten he meidän traktoreista tykkäsi ja mitä ominaisuuksia he haluaa. Ja käytiin sitten sokeriruokofarmeilla Brasiliassa ja koko ajan opittiin lisää ja vahvennettiin niitä segmenttiä, mitkä me olin valittu sitten siihen asiakasryhmään. Kerran mä olin sitten Jim Duncanin kanssa Etelä-Australiassa erään perunafiljelijän luona ja sitten mä kysyin asiakkaalta, että onko joku semmoinen asia, että meidän pitäisi ratkaista, että saataisiin tämä kauppa tehtyä. Niin sanoin, että jos, kun heillä on semmoinen haaste, että pitäisi saada sieltä työkoneen, nostokoneen päältä säädettyä sitä traktorin nopeutta. Ja kun hän ei näe sitä, että jos semmoisen saisi siihen rakennettua. Ja mä sanoin asiakkaalle, että ootko valmis tekemään tilauksia, jos me saadaan tänään tämä ratkaistua. Sitten mä soitin Huuskosen Pekalle, että onnistuuko tämä homma ja voisiko tästä tehdä vakion. Ja Pekka mietti hetkiä, että kyllä se on mahdollista. Tehdään se, että monistetaan se niin kuin traktorin ulkopuolelle, se powershiftin käyttö. Ja niinhän se tehtiin. Sitten mä menin asiakkaalle ja sanoin, että joo, meidän tuotekehitys lupasi tämän toteuttaa, että tehdäänkö kauppa ja kauppa tehtiin. Kyllähän me sitten ruvettiin havaitsemaan myöskin tässä niin kuin kokonaisuudessa se, että mikä merkitys myyjällä on, mikä merkitys on varaosakavereilla ja mikä merkitys on huoltomiehillä. Ja tutkittiin sitä ja havaittiin sitten, että myyjä tapasikin asiakkaan kaikista vähiten noin 32 kertaa 27 vuoden aikana. Ja sitten me katsottiin, että paljonko huolto käy siellä tilalla, niin huolto kävi 105 kertaa. Ja sitten varaosissa asiakas vieraili parisataa kertaa 27 vuoden aikana ja siitä syntyi tämmöinen triangeliajatus. Et meillä on triangelissa kolme kulmaa, jossa yksi on myyjä, yksi on huolto ja yksi on varaosat ja meidän täytyy tiimiyttää tämä. Ja se synnytti sitten erilaisia kehityshankkeita sinne niin kuin varaosiin, huoltoon, myyntiin ja miten ne asusteet, miten ne vaatteet rupeaa olemaan yhdennäköisiä, minkälaiset huoltoautot on ja sitten oli säännölliset myynnin ja näiden keskustelut. Ja se oli kyllä yksi merkittävä juttu, se triangelin syntyminen, joka sitten auttoi meitä eteenpäin. Se koko juttu sieltä vaikeasta ajasta 90-luvun alusta, kun jouduttiin palkkoja leikkaamaan ja syntyi se talvisota henki Suolahteen, että hei, kyllä me nyt näytetään. Että lähdettiin kiinnittämään olennaisiin asioihin huomiota, niin se johtoryhmän työskentely oli hyvin niin kuin ainutlaatuista, että kaikki arvosti toisiaan, kaikki tuki toisiaan ja se dynamiikka ja tieto ja kaikilla oli selkeä ymmärrys, että mihin me ollaan menossa. Ja mitä meidän täytyy tehdä, että me päästään sinne meidän päämäärään, olla maailman traktorivalmistajien vitosen joukossa ja kannattavuudessa, kun suhteellista kannattavuutta mietitään, niin olla maailman ykkönen ja niinhän me oltiin sitten 2003. Se oli lukemattomia iltoja, kun me mietittiin ja pohdittiin, mitä tehdään porukalla ja mekin, kun tulin tuolta reissusta maailmalta, niin me kävi Haukkalan Pertin luona vielä sitten illalla myöhään joko sunnuntai-iltana tai sitten perjantai-iltana tai mikä se aikajakso olikaan, kun tuli reissusta, niin Pertin luona, että hei, miltä se tuotanto näyttää, oliko turbiinikytkinimiä liikaa ja pitikö tehdä joku kampanja. Se oli vallitsevaa se, että sunnuntai-iltana, iltapäivällä tehtiin aina niitä plänejä, että mihinkä suuntaan mennään ja mitä täytyy tarkentaa.
se, niin kuin se dynamiikka ja keskustelut ja arvostus ja yhteen päämäärään meno, niin se oli kaikilla niin kuin ihan kristallinkirkas.